Täällä ollaan nyt tuota Kirnaa Savotalla. Tämä olikin yllättävä. Jouttuin tuli. Ristit, jos kai tämä sopii tänne kääntymään. Pannaan hiekkaa vähän rattaa alle. Sattuu olemaan livakka. Tämä kai se vissiin on. Niin se ainakin kaveri sanoo, että kaveri oli sanonut, että sen kaveri oli sanonut, että sitä mäkkää kun laskee alas ja kartaa oikealle, niin se tulee siinä suoralla se talavitien liitte. Mä voin mennä nyt arvannut, että se näin pihan, että se heti on tuossa kurvin takaa. Ei kerennyt mennä, hytän verran ohi. Kyllähän tällä puita näkyy. Puita näkyy, joo. Otava näitä numeroita. No, 24. Mitähän karttaa tässä pitää nyt niinku kahtoo? Joo, elikkä se on tuo, joo. Tuo keltainen viiva on se. Vissi se talaviti. Tulee suora oikealle kääntyy ja eikö niin, sillä on mettäkonneen jäljet. Minä ajattelin, alkaako se polainen jolla jossain mä eturattaa alla. Sillä mahtaa olla telan jälki tuolla. Mennään noin. Nyt täällä on suora ja sitten kurvata takarta vasempaan. Loppuuko tämä tiestä? Ja kyllä se vissiin tuonne jatkuu, kyllä siellä on auravallia näkyy tuolla. Oh, eipä täällä varmaan karttaa tarvitse kahtoa, kun tuskin tämä on yksi väylä vaan. Nyt on kollegan varustus on niinku matkassa. 10 litran tunkkeni on vettä siellä hölskyttää ja loiskuttaa tuolla lattialle. Mitenhän tämä on täytetty tämä oja? En toi hirveästi losaillu, että kai se on. Kai se on kantava. No, eli tuossa ennen tuota rumpua niin oli henkilöauton jäljet. Se oli vissiin sanonut se maanomistaja. Se oli käynyt täällä eilen kahtovassa. Eli vähän matkaa oli se sanonut ajaneeseen ja kääntänyt ympäri. Että kyllä kattava. Oikea tie on, oli käynyt kahta, että tarviiko aurata. No viime viikolla kuulemma aurattu, ei täällä ole näkyy täällä myrskynyt pyhän aikana niinkö tulla meillä päin. Ei oo tuota tuiskuvalleja ilmestynyt. No täällä oli mäki. Mäki oli Suomi. Saatana, kun on tiukka mutka tossa.
tiukka mutka. Kuihan tuo saatanan kova tuo lumihanki tuolla toisella puolella. Ei vastihan tuo sopii kun kierrätteli. No tuo oli melkein, että no 90 mutka. Se ei haittaa, jos se vaikka, jos tämä ei kerran on ihan suolla tämä tie, niin tässä, tai tässä jängällä, niin siinä kerran tilaa on, niin puoli kauhaa edes leväämästi aakasisivat noita kurveja, niin nämä suorat menneet itse. Vaikka kaahanlevyinen reikä on. Isoa tukkia täällä ei hirveitä määriä oo. Oikein mä tiedettääkö ne on harvennettu. Jaha. Onkohan tämä lenkkiti? No on tämä suoraa kuitenkin, että se joutuu peruuttaa. Katsotaan minne tämä mennään. Ei, täällä on pinoja saatana vielä täällä. Onkohan näitä enempi kuin se mitä ne sanoo? Oonpa perkele vähän turhan naftit tehty näistä mutkista. Vieläkö nämä samaa numeroa on? Kyllä se sopii kulkemaan vaan tuota, ei liikoja tiloja ei oo. Kyynärnoja ylös. Kääntöpaikalta en niinkö hirveitä odota niinkö yleensäkin. Se on aina liian pieni. Tie on kerran näin kaitainen, niin tuskin kääntöpaikkakaan mikä älytä on. Täällä se vissiin tulee, katsotaan. Älä huoli, tämä on ihan kunnon. Täällähän soppii tuota. Soppiikohan tukkeja alkaa, että tulevat hakemaan täältä, niin tännehän soppii tuota. Kierrätetäänpä ihan reunaa myöten. Jos sattuu, että peräkkään tulee. No siihen pian kolme autoa sopii kiertämään. Eikö tuossa oli havukku tuossa? Perkele. No. Peruutetaan suoraksi. Ei oo se mahtanut nuppiin sopia. Ei tarvi vinkkelin lastata, ihan noko on ollut sitä vinkkelin lastausta. Voi vittu, kun meni tuonne reunaan. Reunaan meni vähän. Siihen myö leirivytään tää. 6 astetta on pakkasta. Oikein on kyllä
voipi sanoa, että puu ajoi keliin. Sillä minä tosiaan vähän siirinkin tätä lähtöä tänne, kun se oli niin kauhean. Oli sitä aamulehtolla kun lähin, niin kotona oli 25 pakkasta. No mä kengät jalakka. Paljonko sitä on tullut tälle päivälle jo kilometriä? Niin kun... No minä yhden pikkutukkikuorman tullessaan tuon tuosta. 256 kilometriä. Se oli joku reilu, en kerennyt kahto, kun se tuli niin nopeasti se risto. Se taisi olla joku 6 kilometriä siltä sillalta tuolta kylältä. Joo. No joo, katsotaan mä nyt miten käypi tuota ei. Mikki tuonne vähän. Minkälaisia karttuja nämä on? Oho, mä pannaan vielä kun... Pannaan talteen. Ei mitään hajua kyllä minkälaisia nämä on. Painolta ne saattaa olla täällä painavia. Painaviakin. Hittaasti kasvaneita. Pitää löytää siellä kiirunnassa se lämpövoimala vielä, kyllä minä se on kartasta sen verran monesti kahtonut. Pitäis olla, se on ihan siinä kaivoksen vieressä. LKAP se. Kaivoksen vieressä näkyy siinä se. Kyllä se näkyy se kaivos varmasti melko kauaskin, en tiedä, en ole koskaan käynyt. Kyllä ne on melko massiivisia tuota paikkoja ne kaivokset. Mikä Jällivaara niin kun menee, niin E10-tietä kun ajaa pohjoista kohti. Sitä on niitä maavalleja monta kilometriä siinä tien laijassa. Eikö se ole Jällivaarassa, eikö se ole Euroopan suurin avolouhos? Suurin kuoppa. Siellä on avoimien ovien päiviä, että kannan, jos on kulussa, niin kahtoo, että onko, sattuuko olemaan justiinsa silloin. Kannattaa käydä. Minä itse olen kanssa suunnitellut, että alkaa kyttäämään joskus sitä. Siellä on niitä kiertoajeluhommia, ne käyttää linja-autolla ja millä ne kaikkelle kuskaa niitä siellä. Linja-autolla ne vissiin ajattaa sitä porukkaa. Käyttävät siellä kuopan pohjalla kahtomassa. Kuopan reunalta kahtovat tommosilla pikkukonneilla touhuavat ja sitten menevät montun pohjalle, niin nehän on kerrostalon kokoisia konneet siellä.
Tää tota... melkein kirjoitella ylös, näytäkö tähän nyt tulee, että jos minä järjestään tästä vaan ajan. Laittaa tuota tonne ja suunnilleen ylös, on sillä vaaka siellä on voimalaitoksella, että näkee, minä en tiedä minkälainen kokonaispainohan siinä tietenkin näkee, mutta näkeekö siinä erikseen kärryä ja auto. Vähän eritellä, kun on kahdella eri eräällä nämä tai kahdella eri numerolla nämä. Puut, niin tuot. Kuin nämä pitää tuota, katsotaan, tuolla oli joku mutka, vaan oliko se jääkö se kie? Eikö se oli mutkapuu, otetaan vaan se pois sieltä, kun jää vähän törsyttämään tuonne. Sinnehän se tipahti, saapiko se tältä puolelta? Ei tarvi tuon takia alkaa toisinpäin kääntää. Tänä päivänä oli alkanut malamijunakin liikkumaan. Sehän oli joulukuun mistä päivänä, vai oliko se marraskuun puolelta peräti asti, niin se oli se rata poikki tuolla. Missä se olikaan se paikka? Oliko se tuolla Kiirunan yläpuolella, missä se on? Narvikkiin menevä malmijunan. Lehtissä kirjoitteli, että kun loppuu varastotilaa kohta siellä. Junan lastausterminaalissa. Oli kyllä 330,000 tonnia, niin oli valmiina kasassa, että saavi niitä jonkun aikaa varmaan sitä ajella. Muutama ekstra vuoro aji. Se oli valtava se tappio, mitä tuli päivässä. Tuli kaivosyhtiölle, kun ei saaneet malmia maailmalle. Jaa, nosturiasta ei mitään hajoa, minkälainen kulkuväylä sinne on sinne Kiruna, niin pitää kyllä varmasti olla alhaalla. Tietenkin ottaa nelinelosia siltoja justi, että ne menee nämä meidän nelipuoloset sieltä ali. Ei onhan siellä varmaan saatana tuskin nuo älyttömiä. Sitä on sitä kaivosliikennettä siinä niin paljon. Isoja vehkeitä kuskaavat ja siirtelevät. Levetti minkälaisia seipäitä on tossa on kehtattu. Pitää panna nuo tuon kärryn pohjalle, näin keikkaa pystyy. Siinä taas. Mä oon loput tuonne kärryn pohjalle. Vitilunta, se rupeaa vaan sateelle.
Kuin, oliko nämä kaikki niin pitkiä, että nämä yltää tuossa oli näkyy, niin... Nämä tuo samalle tuota. Näkee tämä erän paino ja vähäkki. Jaa, sinne on laitettu pohjallisetkin, näkyy tuon. Oho. Kuin mahdoton täällä oli pohjapuit. Oliko nämä kahdet peräkkäät? Niin ne taattaa olla. Siinäpä ne taasi olla, katsotaan tämä vielä. Katsotaan tämä vielä löytyykö. Ei, kyllä ne siinä on. Jos ei tule takalla, eihän tuo se vielä on. Kokeilematta. No niin, eipä tämä on nyt aloitettu tämä savouta. Katsotaan mitä tässä saadaan aikaiseksi.
tuntui siltä. Thank you.
alkaa voimalaitos tulla näkymään. Katsotaan missä se vaaka on. Joo, mennään vaan. Restartti. Oli jäänyt stand-by-nappi päälle. Keskiviikko aamu. Jotta viisi on kello, vasta on herätty. Ei montaa astetta ollut pakkasta. Mun kuuse näkyy tuolla mollottavaa. Taivaalla. Vaikka tuiskuttanut tuossa pilvenharson läpi tuota. Turruutteli. Annan vaan pikkusen takaisinpäin tuota vaakkaa. Melko lähellä se alkaa olla. Joo, eilettä ei siinä tullut paljon kuvailtoa, kun se oli vähän semmoista uutuutta ja pientä jännitystä, että miten se menee, vai menneekö se mitenkään. Kaksi reissua minä vein siihen ja tuo. Mikähän se nyt on, Water Winning Centralihan se, eli kierrätyskeskus semmonen, mihin kaikki maailman jätteet tuuvat. Ensimmäinen. Eka kuorma se meni pikkusen hakuuseen, kun se sanottiin vaan mulle, että ei muuta kuin kiirrynnon lämpövoimalalle ajaa niitä. Ei, minähän kahtelin mistä sinne mennään. No minähän löysin sinne ja siinä oli kiirrunnassa oli kiertoteitä. Kiertoteitä, niin jotta siltaa, mitä hän teki siihen viralliselle lämpövoimalan reitille, niin uutta. No minä sitten sitä piti vähän niin keskustan kautta, eli se on niin onko se vanha kymppitie, se on taas siirtynyt se uusi Narvikin tie, niin sinne toiselle puolelle, sitä vaaraa siinä, niin. Vanhaa kymppitietä, Narvikin tietä sitten siihen meniin. Ja aivan jumalattoman liukkaat urat oli siinä asfaltilla. Ei meinannut niihin liikenneympyröihin pysähtyä myötäisellä, niin saatanan liukkaat. Eikä risteyksistä meinannut päästä liikenteeseen. Ja minä menin sen lämpövoimalalle, että no pääsihän minä tänne. Oli puhe, että ne jättää mulle vaakakortin tuonne vaakan viereen jollekin postilaatikkoon. No eihän sitä ollut siellä. Oli siellä postilaatikko, mutta ei se ollut niin lähelläkään vaakka. No siinä selviteltiin sitä asiaa. Niin no eihän se sehän on muuttunut koko
haketushomma niin pois sieltä kaupungista, sieltä missä se lämpövoimala niin on, on itsessään. Tässä oli ihan kokonaan toisella puolen kaupunkia, minne piti toimittaa. Minä kävin siitä lämpövoimalan toimistosta kysymässäkin, että missä on ne kortit. No se soitti sille äijälle, keltä se on niin tilattu se kortti, tai oli sanonut tähän järjestää sen. Niin se vaan sanoi, että no ei se, että se on tuolla toisella puolen kaupunki, että se pitää sulla sinne mennä. Minä sanoin, että no ei se kyllä onnistu puuautolla lähteä niitä kortteja hakemaan. No ei se, sitten tuli pyöräkoneen mieskin siihen, joka kantoi siinä pihalla tuota puumurskaa, niin tuota murskat tuo puuta siinä, niin tämä oli kamera liian alla, niin tuota se oli, se tuli suomea puhuu se äijä. Mä näkeekö sen naamasta, että sitä on suomalainen, kun se tuli vaan suoraan puhumaan suomea, että ei kai tänne ole pyöräitä puuta ajan. Minä, tai en minä tiedä, kun minut vaan käskettiin tuo Kiirunan lämmövoimalalle tuota puuta. Ja se, että ei, kyllä se on tuolla toisella suunnalle. Minä, että no en minä tiedä pääsen, mitenhän minä sinne pääsen, kun on niin pirun liukkaat tiet. Ja hyvä, että tänne pääsi, vaikka suuri osa oli myötämäkkiä tänne, niin hyvä, että tänne pääsi, niin miten minä täältä pois pääsin. Sä, että hätä ei ole tämän näköinen, että tuota, nouset tuohon seuraavaan liikennevalon risteeksi ja lähdet vasemmalle ja sieltä ajat sitten sinne Narvikin tielle, ettei tarvitse sitä itse keskustaa aijaa. No ei, se sanoo, että hän laittaa tuota nakkaa hakea kaahan pois tuosta pyöräkoneesta ja laittaa hiekotus kaahan paikalle. No niin, ja se otti siitä kaahan täytteen sitten tuota 4-8 millistä sitä sepeliä, mitä ne täällä, ei ne täällä hiekkaa levitä, kun ne sitä kiveä levittää vain. Sitä se lähti poika levittämään, se taas mies, ja se oli tuota minun etupuolella siihen liikennevalon risteykseen sitä mäkkiä ylös. Hyvästi se meni siihen. Kyllä minä siitä sitten pääsin. Pääsin tuota pois siltä keskustasta. No menin sitten sinne, missä se oikea paikka oli. Ja siellähän ne oli sitten postilaatikossa vaakan vieressä, niin kuuluu ollakin. No minä sitten, että pitää avain vielä saada. Tai niin kuuluu tuo kortti tuohon porttiin, että onko se niin kuin, niin sanotaan, ei ole, se on avain, että sulla pitää kuitata se. No se piti omalla nimellä ja puhelinnumerolla kuitata. Kun minä, että se saattaa olla, että minä yöaikaa ja miten tauot loppuun. Sitten joo, ei siinä mitään. Antoivat vaan kirjekuoren ja siinä oli kuva sitten sitä alueesta. Ja viiva oli tussilla piirretty ja risti siihen viivan päähän, että tuonne porukkaan. No minähän menin sinne porukun päähän. No ei sillä ollut yhtä pyöreätä puuta siellä kentällä. Ja minä ajattelin, että mitenhän päin tähän pitää niin purkaa, että se on oikein päin. Siinä oli joku kaivinkone äijä syöttämässä rakennusjätettä oli syöttämässä murskaa siinä kaivinkoneella. Niin. No minä sitten sille sormella niin näytin, että tuuhonko puretaan, niin se näytti niin päätä vaan nyökyt, että joo siihen. Ja sitten minä näytin sormella, että kummin päin. Että näin päin vaan sitten poikittaa siihen. Se vaan käsiä levitteli. Niin se levitteli se pyöräkone kuski. Ja minä että no ei mitään, sitten minä puran niin kuin puran tähän. Ja minä luulen, että se tuota ne touhua murskaa siihen aika heti, kun se kuulosti olevan vähän niin kuin hätää tällä tuoreella puulla sinne, että ne saavat tuota vähän niin kuin jäähykettä hakata siinä, että eikö ne, nämä tuoretta puutahan ne laittaa sekkaan, että se tuota ei pala niin kuumana ne kattilat. Tästä on 86 kilometriä ajomatka, niin tästä kolme reissua ihan keviästi heittää.
tai en niin kuin nyt edes itselle luppaa, että jos vaan mennyt, tai on ajanut sun suollissahin ajoin vaikka niin mäkimaastoon 80 kilometrille kevyesti 3 kuormaa. Sitä eilen mennyt ajoin aikaa kuin 9.05. Vaikka tuolta tullessa toi tukki ja tuohon välille ja sitten ajoin tänne ja 2 kertaa kävi tuolla. Vaan kun loppui työpäivän pittu. Ei se sekään vielä olisi loppunut. Ei vaan enää jaksanut. Jaksanut ja sattui iso taakopaikka tuohon. Missä oli vessat ja pelit ja vehke. Sai tuota siinä käyvät tuota yö elpymässä. Kyllä se vaan hyvin nukuttaa autossa. On se kyllä jännä homma, miten se on. Se on kun valot sammuttaa ja lyöt herätyksen päälle ja lyöt silmät kiinni, niin seuraavan kerran siihen herää, kun puhelin hällyttää tai herättää. Minä olen kyllä aina nukkunut autossa, tarkassa hyvin. Vaan kyllä kai se nukuttaa heti tietenkin ihan aijaa tai se 15 tuntia kun tekee. Ja on se kyllä ihmeä jos ei nukuta. Semmonen oli se eka ajopäivä. Siinä kun se levisi siitä sokista sitten, niin minä, että nyt otetaan rauhassa toinen kierros. Sehän meni se toinen kierros niin kuin ennenkin käy. Tosi, että minä menin 5:00 ja 6:00 menin portit kiinni siihen. Siinä oli vain yksi portti auki, että ne henkilöautot pääsee. Ja no sopii sitä rekalahin siitä, kun ajoin. Niin, ihmiset, kun pystyy tuomaan siihen, niin kontteihin tavaraa, eli siinä on sama systeemi, että ajetaan semmoista lastauslaituria myöten ja ihmiset autosta nakkelee sitten niin vaihtolavaa kontteihin niitä roskia. Se on semmoinen paikka, minne ne ajetaan. Tai se minä menin purkamaan sinne kuormaan. Se oli 17.50 ajan portista sisään. Minä ajattelin, että se ei se vielä varmaan laita sitä porttia lukkoon. Vaan olin se laittanut pirusen äijä portin lukkoon. Vaikka näki, että minä siellä olivat. Onneksi oli semmoinen kalterimallinen portti siinä. Niin sai siltä sisäpuolelta aukasta avaimella sitten se iso munalukon siitä. Pääsin pois, että tarvitsen jäädä sinne aitojen taakse. On se vaan kun tuossa, sitten kun se kirkastui se keli tosiaan, kun minä lähdin sieltä, niin kahtelin, niin on se on tuommoinen, siis tällä voi sanoa, että niin keskellä ei mitään tämä, niin on siinä pikkusen liikennettä tuossa kirkassa. Voi herranen aika, kuin valtavasti se niin työllistää, niin tuopi elämää tuota kaupunkiin tuommoiset kaivokset, kun siinähän on. Eikö siinä ole niin 2 kaivosta? Se Luossavaara ja Kirunavaara. Siitähän se tulee se LKAP-nimi. Luossavaara Kiruna aktiepuulaakettihan se on. Vai Kirunavaara aktiepuulaaketti, miten se tulee. No semmonen se kuten Luossavaara, se on se L ja K on Kirunasta. Siinä nimessä niin on siinä, kun minä kävin tankilla siinä teollisuusalueella, niin jumalauta sitä pientä verstasta ja sitä teollisuutta siinä, niin semmoista pienteollisuutta, just sitä koneverstaita ja sen semmosia täynnä. Sama on Jällivaara, niin kun menee, niin ajaa siihen lämpövoimalalle.
lämpövoimalan viereen, niin se on täynnä tota kaikkea pientä teollisuutta. Ja tuossa juttelin muutaman kanssa, joka tuntee tuota paremmin näitä kaupunkeja. Siinä oli pikkusen kirunalla käynyt harakiri tuota. Pikkuinen konsulttiapuja ottaneet, kun on osittain vissi vaikuttaa se, kun on niitä, kun nehän on joutunut koko kaupungin, onkin nekin on puoli kaupunkia siirtänyt, kun se on se E10-tiekin niin rakennettu uusiksi siihen. No niin, minäpä katkaisen tuon, niin minä siirrän, niin minäpä jatkan sitten tuota tarinaa. No niin, jatketaanpa tarinaa. Niin tätä. Tosiaan vissiin konsultti hommiin palannut sitä rahaa ja sitten onko ne jonkun, se on joku kylpylä tai uimahalli, katsoppa kun jää vähän kauheasti. Niin, kylpylä uimahalli, mikä se onkaan ollut, mitä ne on rakentanut, että siinä on ollut tota alun pitäen kustannusarvio, niin jotta 200 miljoonan luokkaa. Ja eipä se ole vissiin ihan pitänyt kutisa, kun se on. Se on vissiin tällä hetkellä joku yli 600 miljoonaa ruunua on se budjet, tai mennyt rahaa tällä hetkellä siihen projektiin. Niin. Tai se kaveri selvisi, on ennen ollut töissä Kiirunassa ja sillä on paljon kavereita. Kavereita töissä vieläkin siellä. Niin. No, aika varmoja tietoja on, niin, se on kaupungin joutunut velkaa ottamaan, että se pystyy palkkoja maksamaan kuin muita. Eihän se niinkin itessä, minä luulta kaivossa siihen tuopi rahaa, sehän on ihan selvä asia. No miten se lie se kaupungin siirtorojekti sitten, että kuin mahto siinä on. No, miten se tuo jäätyy? Että kuin mahto siinä on tota kaupungin joutunut osallistumaan niihin kustannuksiin, että kun ne kuitenkin sitä siitä kaivoksesta johtuu se siirtäminen, mutta sehän on LKAP, niin se on minun mielestä sehän on valtio omistama firma. Otetaan on sieltä pari koevuokin tuonne. Tää kaikki kuitenkin viihdyttää. Ei minä niin näin paljon ajo eteenpäin. Ensin oli, että se oli auton kohdalla tämä pino. Ja minä ajattelin, että minä vähän matkaa nyt käsin eteenpäin. Vaan tämä meni niin mahdollista, että hän tuli ylläkkohta. Tää ei ylläkkä. Joo, tämä alkaa olla tämä Kiiruna sen verran syrjäinen paikka, että en kyllä välttämättä edes lähtisi kelekkareissulle tänne. On tämä saatana niin kaukana. Huhhuh. Tämä minun pihasta tulee 270 kilometriä. Kiruunaa, siitähän on vielä sitten, mikä se on, onko se Björkfelleni vai Björfelleni, mikä se on, missä se ensimmäiset, niin sinne on toista sattaa vielä Kiruunaa, eli ne tulee 400 minun pihasta tuota matkaa sinne kelekkamestoon. Ei niin paljon polttele kelekalla, ja tietenkin mukavaa sillä olisi käyvä joku, joka on ennen käynyt. Mä ajattelin, että
viikoksikkaan, niin ei tulisi lähettyä. Tai viikoksi, mutta nyt useampi päivä olla, mutta ei koko viikkoa kuitenkaan. Nyt se vissiin meni pilveen, se oli illalla vielä niin kirkas keli oli. Kuutaman loimatti tuossa. Oho. No. Vaan se lupaa sekin tämmöstä pakkas lumisaa, että tuo aito viti lumi, niin että mennään nyt niin vähän, no, jotkut tiet saattaa liukkaaksi mennä tuolla, kun se hiijoo, mutta tuota, vaan se ei märkää lunta oo. Siinä mistä alkaa olla. Oliko tuo niin hyvä tuuri, että siinä olisi tuota nippu vielä tuossa. Ei tarvitsisi enää siirrellä. Melko mielenkiintoisia hajuja oli siellä kierrätyskeskuksen pihalla, kun siinä on. Mitä kaikkia tuovat kassi. No, kun näillä lämpövoimalla on niin jäteauto, jätepakkarit kuitenkin, niin ajoi siellä. Siellä vaakalla näkivät ajava ja ne vissiin kippasivat siihen yhteen halliin. Se oli, siellä oli jätesäkkejä oli ja roskapusseja. Ja kun ajoi sitä oveen eestä, niin sieltä 100 000 lintua lähti lentoon, että ne on ollut lounastamassa logit siellä, mitä ne olikaan ne linnut. Oho. Nähän sattui niin ihmeellisesti kohdasta kiinni nuo puut. Nämä vähän enempi kuusia on tässä nämä pirun kevään tuntosi. No niin, minä räknäsin näitä puita, että ei nämä tule tälle päivälle ajettu, että se on vielä seuraava yö oltava, mutta no eipä se ole, minä olen varautunut näihin aina sillä mielillä, että se on aina plus yksi yö, niin mulla on. Vaikka olisin kolmannenkin yö, niin vielä on evästä riittää. Siihen malliin otin.
Oi kauhean minkälainen haarapuu se oli. Ja nyt se meni poikki se haara. Joutuimmin viikko, kun lähtee tän reissuhommiin. Varsin kun on kaikki on käytännössä uutta muuta kuin tämä puu itessä puuajo. Maisemat vähän eri. Ennen tällä tietenkään nyt on maisemia minkäänlaisia. Ja tuskin on päivälläkään, jos tälleen satelee lunta. Otetaanpa tuolta pohjalle. Kuin on saatana, sillä oli taas koora. No missä se on tullut pino alla? Pino alla oli. Tästä juuri voi tulla kuorma. Oi. Oli tuon kahden metrin ruikulla tuo. Joo, näitä ei tarvitse tuota... Minä eilen, että kirjoittelin niitä tonneja ylös, vaan ei niitä tarvitse, kun se on tuota... Nämä on jo niin myyty, nämä puut tuon energiayhtiölle. ei tarvi näitä, kun nämä on kahdella numerolla, niin ei tarvi erillään tuota ajella näitä eikä eritellä mitenkään. Latoo kyyttiin vajalla. Vaakalla. Punnihteet tuolla. Nätti homma, kun se siinä oli niinku minä kortin kun väjään, niin se tulee niinku tämän myyjän niinku nimi tulee vain näkyviin siihen ja siinä on lukee, että onko nämä oikein. Tai onko tämä niinku oikein. Sitten painan vaan 2 kertaa OK, niin se on sillä selvä se vaakka. Ei tarvi mitään sen kummempaa numeroita kirjoitella siihen. Ne tulee siihen kuittiin niin tuota sen äijän nimet sitten. Se on etukäteen, kun se on rekisteröity tämä auto tuohon. Mutta ne tekee tuon kortin, niin se on siihen kortille on niinku koodattu tämä... Vai tämä... Minä en tiedä, tuleeko tämä jatkumaan tämä ajosta, mutta kortti mulla pitää ainakin palauttaa. Kortti pitää palauttaa takaisin kuitenkin sen. Se on teippi laadettu siihen sillä...
mikä on se kone, mikä kirjoittaa siihen valkoisen liuskaan niitä tekstejä. Niin, kirjoitettu, että kun ajo on valmis, kortti pitää pallata ja avaisen pitää ainakin pallata, kun se on minun henkilökohtaisella kuitilla. Niin ei haittaa, vaikka huomisaamun menneekin, että sillä on toimistolla väkkeä. Saavi kuitata nuo pois. Ei tää jääpi vielä, ei mulla tarvi ottaa tästä enää. Mä en jälkeen vielä vähän painavimpia tässä nämä männit. Oho. 4,6,5 tänne vielä ottaa. Neljä reetin kolua. Tuo vielä keskelle, kun tuon kolo on täyttää, niin sitten se savi on. Ja tuo pois, että se eilen näin jossain purkuhommassa. Silimille, oliko täällä pohjapuita sen verran, että saavi tuu. Ei vieläkään mukaan tullut täysmääräisen. Otetaan lisää. On siinä nyt. Pitää ne piilinkikettingit laittaa tietenkin. Tuomahta jäähän vähän tulee aika ilmavasti painetaan nuo visuuksi, niin se ei sitten löysää siitä ja kettingit tuulessa lepattelee siinä mun. Joo. No joo, nytpä se on sijoittunut. Meneekö raiti sun tuuli välipaita päälle? Välihousutkin jätin pois. Tulee tota istuttua niin mahoton, niin sitä on tota kulukuset on tota sissijuustossa muuten.
tuntuu niin raittilta, varsinkin nää aamusta kuvasta, mitä tässä on. 5:30 on kello, minä heräsin. Puoli neljää minä heräsin, joo. Alkaa vähän tämä polannepaikan tässä, niin vähän pehmiä. Ei, on tuo pahaa vielä. Ei yritäkään jäkältä. Suorallahan se ei niinkään haeta. On se mutkissa, se on vähän pahempi homma kuin se tota. Jos kaasuttaa, niin sehän tahtoo sitten puskea, kun kaasulla työnnättää. Pari on tiukkaa mutkia, vaan kylläpä nämä tässä soppi on tätä jo ajettu. Neljäs kuorma on jo tulossa pois, yksi auto kävi hakemassa tuota. Illalla tukkia täältä. Kahvita mulla jää kaatamatta kuppiin, kun lähdin tuosta pinolta. Pikku maistias. On vissiin käytetty koko keitintä, niin piti illalla yksi pannullinen keittää läpi tuosta vettä. No ei, tämä ihan katsoista juotavaa tuli. Annostelu, vähän niinku hakusessa annostelutta, mikä on, kun siinä on kuusi. No varmaan on pikkukuppeja, mitä on tuossa keittimässä, no numerot. Niin. 6 panin niitä vettä ja sitten 5 panin höystöä. No kertakäyttölusikalla 5 höystöä, että eihän siitä tule ihan yhtä paljon kuin niinku esimerkiksi tuolla Mokkamasteri sillä annostelulusikalla. Ehkä sen voi laittaa sen 6. Se on kiikunkaa, kun minä itse en tykkää väkevästä kahvista, en yhtä. Se pitää olla joko just tai melkein, tai sitten ehkä kestää se olla vähän ehkä laihaakin. Mutta ei väkeä. Kahdeksaa astetta näyttää nyt pakkasta. Ken laittaa viesti. Ei ollut Ken. Tilin Googlen tuo pilvitallennustila on tään. Tuota se kyllä muistuttaa. Ja tuossa nyt oli, tuossa kurvissa oli vähän, no siinä on semmoinen karkeasti nippu, vähän reilu. Ja mulla on vielä tuolla perällä toisella haaralla on vielä täysiä kuormia, mutta katsotaan mitä tässä on. Osaa vähän aikatauluttaa, että menneekö ne vielä huominenkin päivä näitä kelekkoissa täällä. Perjantaina vasta pääsee kotiin matkalla. Jos lasket, että siellä oli nippu. On kyllä niistä nippu tulee vängälläkin. Tästä ottaa, niin tästä tähän jääpi vähän. Eli on kuorma. Ja tuossa on jo sitten vähän koivuja on. Tässä on yksi kuorma.
koivut. Siinä on kaksi. Elikkä siinä on, minä luulen, että 4 kuormaa. Kun minä eilen kun tein, niin muu se, ei niin tullut ajateltua sitä pinon hommaa, kun se oli niin alakuhuumaa sinne. Minun mielestä siellä 2 kuormaa jäi sinne, mistä minä sen eka kuorma otin. Elikkä 4 kuormaa olisi niinkö jäljellä. Kun se menee huomiselle 2 kuormaa, no ei mikäpä, niin ai japo, se katse sen kummempi. Hiekkaloovia en kyllä kahtanut läpi, että onko se syönyt poterot niihin rullien päälle, että onko se valunut se hiekka alas. No, jospa siellä ei tähän aikaan tulisi kettä. Tää ajaa jo sille mallille, että se kestää vaikka perruttaa vähän takaisinpäin. No mä siitä kakkonen päälle. Aavistuksen verran. Se on vähän niin semmoinen piippuhylly tuossa, että se auto on tasaisella, mutta kärjääpi kokonaan tuonne vastaselle. Niin se, eilettään tuli auto, niin se vähän sillä raskaan tuntuisesti siitä lähti liikenteeseen. Eikö nuo takavalot, ne piti sammua, työvalot se. Tästä on nätti kelekko, että se on tarkko tuo mettätie. Muuten saa ajaa isoja teitä koko matka. Nämä on 86 kilometrin ajomatka, niin ei voi enää niin ihanteellisempi olla, että pari kilometriä jänkätietä. Purkupaikalle asti leveätä asfalttitietä saa laskea menemään. Täällä ei näin lähellä on P-paikka, on niin kappasti aurattu, että eihän tuohon sovi tuota tämmöisellä vehkellä, joku puolikasa siihen tietenkin menee. Aika lailla samanpainoinen kuorma kuin kaikki muutkin. Ne on ollut kyllä 100 kiloa, kun siinä, miten 100 kiloa se taisi olla heitto niillä kahdella kuormalla. Tuo se on vähän pöliä homma, kun se meni 5 minuuttia yli 9 tunnin, niin sehän heti ottaa täältä yhden kymppituntisen tuolta piirturista pois. Mutta ei se, kyllä minä sen laske 9 tunniksi, kun se oli mulla tarkoitus mennäkin siihen taakopaikalle, mikä se iso taakopaikka, niin saapihan se, eihän se on niinkö tarvi 9 tunnissa niinkö lopettaa sitä ajoa, että sinne saapii niinkö jatkaa, että löytää sopivan taakopaikan, että se lasketaan niinkö se 9, minä ainakin sen tulukit sen niin, että sen saa lasketaan 9 tunniksi se 9 tunnin ajoa päiväksi, niin mullahan on edelleen pian niinkö 2 kymppituntisena. Tätä jäljellä on 20 tuntista vielä. Kylläkään ne ymmärtää, kun sanoo.
Ja kun ne on sanonut itsekin poliisit silloin tuolla etelässä, kun ne meni ajoon silloin, niin niitä 9 tunnin päiviä silloin Scanialla, kun olin tuossa kesänä siellä, niin... Niin. Vaikka ne 9 tunnin päivät, niin justiinsa 9 ja 10 oli ne ajoajat. Sitten oli niitä 9 ja 50 ja sitten oliko joku 10.07, kun oli ne ajoajat. Niin sanotaan, että ei se mitään, että ihan normaaleja niin kuin ajoaikoja, että eihän noissa mitään ole. Minä en sano, että kun tässä ajaa, niin sitä ajaa niin pitkään kuin ajoaika riittää ja sitten ehtii tuota taakopaikan. Sitten joo, niinhän se on, että se on ihan oikea homma. Mutta on myös poliisihenkilössä on kans eroja, että jotkuhan ne on 10 minuuttia sun parina päivänä mennyt yli, niin nehän nousee takajalakolle välittömästi. Ja sitten on niitä maalaisjärjellä olevia, että jotka älyää sen, että heti kun 9 tuntia on täynnä, niin ei se ole se taakopaikka siinä. Justiinsa sillä sekunnilla saatavilla. Ja niin ne sanoo silloin Kuusamossa liikkuvat poliisit aikana, niin tuli nämä digivehkeet. Niin. Minä ajattelin, no miten se, kun se ei välttämättä satu se parkkipaikka 9 tunnin kohdalla, niin no silloinhan ei autossa nukuttu, mutta tuota, se kun vain kysyy, niin se, että ei, että se on ihan sallittu. Luvallista, niin sopiva. Niin sopiva ensimmäinen taakopaikka löytää, mihin on hyvä ja turvallinen jäähän. Se ei haittaa, jos se menee 5-10 minuuttiakin yli, jos siihen pidetään sitten vaan täysmittainen taako. Ja sitten se vähän sillä niin kuiskaamalla sanoo, että no sitten viikkolevollekin, jos on menossa, että 4-5 pitämään, niin se ei ole se... Siihen 15 minuutin ylityksenkään, niin ei siihen kuole kukkaan, että se kuitenkin alkaa se viikkolepo. No niitä on tulkintoja on niin monta kuin on niin tulkintojen antajiakin. Tulkitsijoita. Tässä hoksasin, missä se oli. Oikein se tuossa aikaisemmin. Eikö mä haminnan sen aikaisemmin videolla, niin... Karesuonto 105 kilometriä oli. Se oli jo tuolla taempana oli se kyllä. Karesuonto 105 kilometriä ja sitten... Tästähän se kääntyi. Tässä kyltissä on 104 kilometriä ja tuossa vajaan kilometrin matkalla, niin kilometrillä ja vennyy tuo väli tuo. En tiedä miksi nuo tuommoiset asiat tarttuu mieleen tai hoksaa. Hoksasi ottaa tähällisempää asiaa. Vittangis koulukeskus. Semmoista, eikä minä lähde iskettämään tuonne. 73 kilometriä on taivalletta.
Siinäpä sitä hiivitän pikkuhiljaa kirunaa kohti. Alkaa tuota kaupungin valot loimotta. Tuikaa, heitä kun hyppyttää. Täällä joku on käynyt jätteitä jo viemässä. Katsot vissiin, eilettäinen lämpövoimalalla oli, niin ne tuota Norjan kilippisiä autoja tuli Pariisiin, että ne Norjasta asti ajaa tuota. Olisiko se ollut puumurskaa se oli, kun se perrutti sinne katokseen, missä puumurskaa oli. Se on laaja bisnes. Niin on komaat sulla iso korjaamo. Mitä liian muita on tuolla, ei näe valoja, mutta isoja on halleja tuolla. Se lämpövoimala on tuossa jossa sumuseassa, kun sitä ei näe. Minähän menin ekaa korvana tästä ympyrästä, niin lähdin tuonne vasemmalle, ihan vasemmalle kokonaan. Tästä lähtee 1, 2, 3, 4, niin on 4 risteistä tässä on. Yksi. Kun se on, tämä on niin ihan vasta tehty tämä ympyrä, kun on Google Maps, että nuo vissiin näyttää jo. Ja meillä tuo Sveaskuukin kartta näyttää nämä uudet tiet, mutta tuolla mulla oli tuo paperikartta, minkä se antoi sen äijältä lämpövoimalta. Se entinen E10-tie, eli tämä tie, niin se on mennyt tuosta ennen. Tuosta mennyt niin keskustan läpi, mutta kun sitä on siirretty tätä kaupunkia, niin se on nyt tehty uusi E10-tie täältä. Siinä oli, kun minä nousin tuonne, mikähän se oli se vaaran nimi, niin siellä oli ihan jumalaton silta, oli semmonen kaarisilta, niin kuin mutkassa semmonen varmaan 200 metriä pitkä silta oli. Nämä katon minun mielestäni uutta. Uusia rakennuksia kaikki, kun se oli siinä paperikarttaan, niin oli merkitty oikein semmonen punainen ympäri. Tämä on niin kuin, se luki tää Kiiruna New Stadhus, eli se on niinku Kiiruna uusi kaupungin talo. Ja semmonen, niinku, missä on kaikki virastot ja nämä. Ja tässähän rakennetaan, siinä on kontteja vieläkin. Ja ne taitaa olla puusta tehty, eipä minä en ole kunnolla päivävalossa näitä nähnyt. Taitaa puurakenteisia olla, sen näköisiä ne ainakin. Nämä on kaikki ihan uusia tässä nämä. Onko siinä koulua vissiin ja jotta urheiluhallia ja mitähän nuo on? Aivan siis käsittämätöntä tämä rakennushomma. Se siirrettäisiin kaivoksien eestä noita taloja pois niin, ja purkavat pois. Kyllä ne osaa siirtää. Tuossa kanssa kun minä menen nyt ympyrän ja siitä itse lähden oikealle, niin siellä ei vasemmalla puolella niin sen verran näkkii, että ei ollut sumua niin voimakasta, niin siellä niin ihan järkyttävät määrät niin uusia semmosia, mitä ne on, jotta luhtitalon tyylisiä semmosia taloja. Ja nämä vissi on tuossa, nuo valot mitkä näkyy, niin siinä on vissiin kans uusia. Tuota korkea tuolla, niin se taitaa olla kaivos, minä luulen niin. Kaivoksen tuo kivikasa sille. Oikaa, kun mä oon liukas. Aivan jäneville alamäkiini lukkoja tänne. Tuossa nuota aivan täynnä siis noita uusia taloja. Rivitaloja, luhtitaloja, kerrostaloja. Mitä siinä on, onko se pari taloja, en minä tiedä, mitä siinä kaikkea on.
Se oli monta sattaa talloa, mitä ne siirsivät jo pelkästään vissiin. Semmon. No minäpä käännyn tuohon kenturalle, niin ei kehtaa kuota tuossa. On sen verran julkinen paikka tuo. Tai ei julkinen, mutta siinä on niin mahdoton liikennettä ja ihmisiä kulukki. Katsomme.